Hei ja tervetuloa Raamattupiiriin. Tänään käsittelemme 14. sunnuntaita helluntaista. Sen aiheena on lähimmäinen. Raamatun tekstit ovat Ruutin kirjan alusta, roomalaiskirjeen 13. luvusta ja Markuksen evankeliumin 12. luvusta. Raamattupiirin materiaalin puitteissa käsittelen tosin vain Uuden testamentin tekstit. Vanhan testamentin lukukappale jää oman aktiivisuuden varaan. Käsittelyssä lähimmäisyydestä tämän päivän Raamatun tekstit ohjaavat ajatukseni ennen kaikkea palvelun ja rakastamisen suuntaan. Aloitetaan toisesta lukukappaleesta, roomalaiskirje 13:8-10. Älkää olko kenellekään mitään velkaa, paitsi että rakastatte toisianne. Joka rakastaa toista on täyttänyt lain vaatimukset. Käskyt, älä tee aviorikosta, älä tapa, älä varasta, älä himoitse, samoin kaikki muutkin, voidaan koota tähän sanaan. Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Rakkaus ei tee lähimmäiselle mitään pahaa. Näin rakkaus toteuttaa koko lain. Otan tästä Raamatun kohdasta esiin vain sen ensimmäisen virkkeen. Älkää olko kenellekään mitään velkaa, paitsi että rakastatte toisianne. Tässä on hyvin mielenkiintoinen näkökulma. Rakastaminen on velan maksamista. Taustalla on ajatus, että ihminen saa kaiken lahjaksi Jumalalta tai lähimmäisten kautta Jumalalta. Kaikki parhaat omat ansiotkin ovat mahdollisia vain, jos meillä on terveys, oikeat olosuhteet ja meidän työllämme on siunaus ja menestys. Ensimmäisessä Timoteuskirjeessä sanotaan, emme ole tuoneet mitään mukanamme maailmaan, emmekä voi viedä mitään täältä pois. Paavali jatkaa ensimmäisessä Korinttolaiskirjeessä, kuka antaa sinulle erikoisaseman? Onko sinulla mitään, mitä et ole saanut lahjaksi? Jos kerran olet saanut kaiken lahjaksi, miksi ylpeilet niin kuin se olisi omaa ansiotasi? Ja aikakirjoista. Nyt me kiitämme sinua Jumalamme ja ylistämme nimesi kunniaa. Sinulta me olemme kaiken saaneet, sinulta on tullut kaikki, minkä sinulle annamme. Ihminen voi siis parhaimmillaankin vain maksaa sitä hyvyyden velkaa, jonka hän on saanut sillä, että hän ei ole itse ansainnut lopulta mitään. Rakastaminen on näiden lahjojen eteenpäin jakamista ja sillä tavoin velan lyhentämistä. Palvelkaa kukin toistanne sillä armolahjalla, jonka olette saaneet Jumalan moninaisen armon hyvinä haltioina. Jumalan armoa hallitaan viemällä sitä armoa ja niitä lahjoja eteenpäin. Ja koska me olemme kaikkein suurimmassa velassa Jumalalle, niin periaatteessa meidän täytyy maksaa suurin velka takaisin Jumalalle, mutta se on aika vaikeaa. Niinpä Jumala on antanut Jeesuksen kautta ohjeen, totisesti kaiken, minkä te olette tehneet yhdelle näistä vähäisimmistä veljistä, niin sen te olette tehneet minulle. Kristus sanoo, että me voidaan maksaa Jumalaa kohtaan meille kertynyttä velkaa palvelemalla lähimmäistä. Lopulta kukaan ei voi siis rakastaa niin paljoa, etteikö se olisi siltikin vielä ainoastaan velan maksamista. Matteuksen evankeliumin 18. luvussa on vertaus armottomasta palvelijasta, joka oli kuninkaalle velkaantunut käsittämättömän määrän. Sellaisen määrän 10 000 talenttia, jota hän ei voi eläessään tienata ja maksaa. Kuningas antoi sen velan anteeksi, mutta suuttui palvelijalle pahan kerran, kun tämä ei voinut antaa mitätöntä velkaa anteeksi kanssapalvelijalleen. Siinä vertauksessa on hyvin nähtävissä ajatus, kuinka meidät kutsutaan rakastamaan, koska me olemme velassa. Että voimme sitä velkaa antaa anteeksi toisille, kun olemme kerran itsekin niin paljon velkaa saaneet anteeksi. Ja Matteuksen evankeliumin versio isän meidän rukouksesta onkin tämmöinen
ekumeninen sanamuoto, jota meillä ei niin paljon kirkon Jumalan palveluksessa käytetä, mutta esimerkiksi ortodoksissa kirkossa käytetään. Ja anna meille velkamme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi niille, jotka ovat meille velassa. Voimme pyytää anteeksi pahoja tekoja, eli syntejä, tai sitä, että me emme ole täyttäneet rakkauden vaatimusta ja olemme jääneet velkaa. Sitten evankeliumitekstiin. Markuksen evankeliumin 12 luku, jakeet 41-44. Jeesus istuutui vastapäätä uhriarkkua ja katseli, kuinka ihmiset panivat siihen rahaa. Monet rikkaat antoivat paljon. Sitten tuli köyhä leskivaimo ja pani arkkuun 2 pientä lanttia, yhteensä kuparikolikon verran. Jeesus kutsui opetuslapset luokseen ja sanoi heille, totisesti, tämä köyhä leski pani uhriarkkuun enemmän kuin yksikään toinen. Kaikki muut antoivat liiastaan, mutta hän antoi vähästään, kaiken mitä hänellä oli, kaiken mitä hän elääkseen tarvitsi. Ollaan tilanteessa, jossa ollaan temppelissä naisten esipihalla. Siellä oli Raamatun selittäjien mukaan 13 uhriarkkua. Kunkin arkun tuotto meni eri kohteeseen, joten arkun valitsemalla pystyi aina määrittämään, minne lahja meni. 12 näistä arkuista oli tietyllä tavalla määrättyjä maksuja varten, joita oli velvollisuus maksaa ikään kuin kirkollisverona tai kunnallisverona. Mutta 13 arkku oli vapaaehtoisia uhreja varten. Tämän vuoksi viimeisen arkun äärellä istuminen ja sen tarkkaileminen, se kertoi enemmän siitä, kuinka lahjoittaja suhtautui omasta antamiseen. Voidaan varmaan olettaa, että Jeesus istui tämän arkun vieressä ja hän pystyi näkemään, mitä arkkuun laitettiin. Leski laittoi 2 lanttia, jotka olivat pienimpiä aikansa rahayksiköistä. Talmudin mukaan tuo 2 lanttia oli pienin sallittu summa uhraamiseen. Jos henkilö pyysi jonkun valvojan toteamaan, että tämä on riittävän köyhä, niin hänen oli lupa laittaa vain 1 lantti. Leski ei joko halunnut jotenkin vaivautua tai hän ei halunnut joutua silmätikuksi tai tutkittavaksi, mikä syy olikaan. Mutta Jeesus sanoi, että hän laittoi kaiken, eli jos hän olisi pyytänyt tarkistuksen, hän olisi voinut pitää puolet omaisuudestaan itsellään, mutta hän laittoi kaiken. Ja siitä Jeesus sanoi, että hän antoi vähästään kaiken, mitä hänellä oli, kaiken, mitä hän eläkseen tarvitsi. Ja lesken toiminta antaa meille esimerkin monella eri tavalla. Ensinnäkin, leski ei väheksynyt lahjaansa. Jeesus vertauksessaan kertoo 3 henkilöstä, jotka saivat eri määrän talentteja huolehdittavakseen ja joka sai vähiten, hänestä kerrotaan, mutta se, joka oli saanut vain 1 talentin, kaivoi maahan kuopan ja kätki sinne isäntänsä rahan. Mahdollisesti tämä vertauksen henkilö ajatteli, että koska hänellä ei ole niin paljon kuin niillä, jotka saivat 5 tai 10 talenttia, niin tämä minun mitätön talentti, niin ei siitä ole mitään hyötyä, pistetään se talteen ja annetaan sitten omistajalleen takaisin. Leski ei ajatellut, että tämä on mitätöntä. Hän oli vapaaehtoisen arkun luona, hänen ei olisi tarvinnut antaa, mutta hän antoi. Hän ei väheksynyt sitä, mitä hänellä oli. Toisaalta leski jättäytyi Jumalan varaan. Koska hän ei pitänyt kiinni omastaan, hän mahdollisesti ajatteli niin, että Jumalalta oli saatu jo tähän astinen, miksi minä en laittaisi velkaani eteenpäin, maksaisi sitä ja luottaisi siihen, että Jumala pitää huolen. Vuorisaarnassa Jeesus opettaa, etsikää ennen kaikkea Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskasta tahtoa, niin teille annetaan kaikki tämäkin. Nämä sanat sanotaan ihmisille, jotka huolehtivat tulevaisuudestaan ja elinkeinosta ja omaisuudestaan. Ja 3. leski ennen kaikkea osoitti suurta rakkautta. Paavali kirjoittaa, jos antajalla on hyvää tahtoa, hänen lahjansa pidetään arvossa sen mukaan, mitä hänellä on, eikä vaadita sellaista, mitä hänellä ei ole.
Jeesus ei ota kantaa siihen, mikä on parasta auttamista. Tässä ei siis kehuta sitä, että parasta olisi se, että antajat olisivat aina mahdollisimman köyhiä. Kyllä, jos minä olisin Jumala ja saisin lahjoja antaa ihmisille vapaasti, niin kyllä minä kaikkein rikkaimmille antaisin omastaan antamisen lahjan. Koska kyllä se rahan määrä ja antamisen määrä, se palvelee sitä saajaa. Tässä esimerkissään, kun Jeesus ottaa lesken esiin, hän haluaa korostaa sitä, mikä on tämän kyseisen antajan sydämen asenne. Me voidaan siis tarkastella sitä, että mikä on parasta apua lähimmäiselle ja mikä on tärkeintä kasvamisen paikkaa itselle. Jos rikas antaa liiastaan, hänen ei tarvitse osoittaa erityisen suurta rakkautta ja silti hän auttaa paljon. Mutta se, joka antaa vähästään, hän kasvaa kristittynä ja hän osoittaa suurta rakkautta. Omaisuus ja teot ovat tässä mielessä hyvin hengellisiä kysymyksiä. Sinun ja minun sydämen asenteesta ei kerro eniten se, mitä me annetaan ja tehdään, vaan se, mistä me halutaan pitää kiinni. Siksi jätänkin nyt keskustelukysymyksiä. Ensinnäkin pohdittavaksi, meillä on kaikenlaista hyvää saatuna Jumalalta, ikään kuin lainassa. Meillä on erilaisia henkilökohtaisia lahjoja ja taitoja. Meillä on omaa henkilökohtaista tilaa. Meillä on aikaa, meillä on rahaa, valtaa, terveyttä ja paljon muita vastaavia asioita. Mitkä asioista ovat sellaisia, missä sinä olet rikas? Mitä sinulla on ikään kuin liikaa? Mitä sinun on helppo antaa? Esimerkiksi minä itse koen, että minulle on annettu lahjaksi melko löysät leuat ja minulla ei ole vaikeuksia puhua ja minä tykkään opettaa. Kun minä teen opettajan työtä, niin minä kuvittelen, että se palvelee ihmisiä, jotka kaipaavat opetusta. Ja se ei ole minulta suuri uhraus, se ei ole mikään erityisen suuri vaiva. Minä nautin siitä, joten sitä minulla on ikään kuin ylenpalttisesti, sitä on liikaa, siitä minun on helppo päästää irti. Mutta se, missä minä olen köyhä, mistä minä pidän tiukasti kiinni tai minkä minä kaivan maahan, on esimerkiksi minun oma ajankäyttöni. Tuntuu, että minä olen kaikkein mustasukkaisin omasta ajasta ja omasta henkilökohtaisesta tilasta. Minä en laske ihmisiä helposti lähelle, vaikka he tarvitsivat ihmisen, joka on lähellä. Eli lahjat, taidot, henkilökohtainen tila, aika, raha, valta, terveys, mitä sinulla on liikaa, missä sinä olet rikas, missä olet köyhä, mistä pidät kiinni. Jakakaa näitä asioita ja jos tunnette toisianne hyvin, voitte myös toisen puolesta sanoa, mitä te koette, että mitä jollakulla on, millä hän paljon helposti auttaa ja mistä tuntuu, että pitää kiinni, vaikka olisi mahdollisuus auttaa, mutta kokee olevansa köyhä eikä halua siitä luopua. Siksi jätän myös rukoiltavaksi. Ensinnäkin me voimme aina rukoilla ja meidän pitää aina rukoilla anteeksi loputonta velkaa, joka meille on kertynyt. Ja ennen kaikkea rukoilla Jumalan synnyttämää halua nähdä ne ihmiset, jotka tarvitsevat apua ja halua kohdata heidät. Ja rukoilla kykyä nähdä omat lahjat, tunnistaa ne ja nähdä niiden arvo, ettei niitä kaivettaisi maahan. Voitte siis miettiä, että kun raamattupiiri päättyy, miten te käytännössä omilla tahoillanne tai yhdessä toteutatte ja kohtaatte ihmisiä. Kuka tarvitsee hymyäsi, kuka sinun sanojasi, kuka rohkaisua, kuka käytännön apua tai taloudellista apua, kuka sitä yhtä lanttia, kuka tarvitsee sinun aikaasi. Jos teidän keskustelut herättää kysymyksiä, joihin te haluaisitte jollain tavalla kommenttia tai vastausta, voitte laittaa niitä nettipapin palstalle nettipappi.net. Lisäksi voitte tämän videon kommenttiosuudesta löytää linkin tunnin mittaiseen raamattuluentoon näiden tekstien ääreltä ja syventyä lisää. Oikein hyvää raamattupiiriä!